tyhjön kalmu, kudos oli Iisusan Kristusan rungu. Kolmannelle päivään hän elävui ja nykyi eläen. Tänäpä hän tahtoo tulla sinun elaiva. Iisus itse sanoi. Minä olen nousenut tai elos. Se, ken uskoo minuun, kuoltuukin, elää. Iisan kuolleis nousendas meni läs 2000 vuotta. Hän elää tänä päivä. Hänen sana kuulta kaikkien maailmassa. Tuldi tai mendi ylbiet mennyn ajan vallanpitäjät, soorit, opastunnut, kirjuttajat, filosofat hävitti moon piel. Raavan historias Iisus on vain yksi. Kummallinen oli hänen roindu. Iisus rodihes neitsyt Marias. Verdomatoi oli hänen elos. Se oli pyhä da rehkätöi. Ja luodii hän kummi, kuda mei soi verrata nimi, mit oli loittu moilmas. Hänen sano on ylimäinen. Hän antaa armon, proskenjan, da uven elaja niille, ket pietä händy peestäjänny, isändänny. Se tuo kaikille uven elaijan da uskon hyvää. I hänen kuulendu kristal oli verdomatoi. Ylimäinen Jumal työnty oman armahan pojan kuolema rahvahien riehkis. Hän kuoli sinustoitsi. Hänen elavundu oli verdomatoi. Se oli ennennäkemätön kummu. Iisus nousi kuollielois. Iisusan roindu, elaigu, surmuda elavundu osuttau. Hän on se, keksi itse sanoi. Jumalan poigu, moilman peestäi. Iisus elää tänä päivä. Hän on meijänki. Hän tahtoo tulla sinun elaigaa. Prosti rehkät. Tando väge elee hyvin. Kuuntele häntä. Tulkua minun luo vaibunuot, sit huokavutto. Minä olen matku. Tosi da elos. Niken ei mene tuota luo, ku vai minun kautta. Bibli sanoi, rehkäiset kaikkiin. Rehkät on vaiku Jumal. Se vie sanoo, rehkät vietää surmaa, a Jumala antoi ilmenikäisen eloksen Iisusas Kristusas. Iisus henkel maksoi sinun riehkis. Hän on nykyäänkin valmis tulemaan sinun elaigaa. Minä seison uksel luoda avaitan. Ken kuulou tai avuau, sillyö minä tulen. Kun suoja Iisan armo prostindu dilminigäin elos, pihendy lahjannu Jumalalle sinun riehkis ja laski häändy sinun elokseen. Akku moine ollo sinun tahto, moli ei uskonke, ja Iisus Kristus tulo sinun elaigaa. Min osutan, kui moliekse esme yksinä, isändy Iisus, kiitän sinun kuolendas ristaal. Minä voin elaajan uksen, totan sinun ku isände da peestäjie. Minun elaigu on sinun käsis. Luoji minu, mittuok sinä tahtot. Amin. Ako sinun vatsu käskeny, sanotaan mä liittu juuri nykyi. Minä saan len harvempaa, a sinä minulle jälles. Isäntä Iisus, minä kiitän sinu kuolendas ristaal.
minä voin eläjän uukseen. Pien sinun isänlänny, piestä jänny. Olen sinun käsis. Luoje minun mittumakse sinä tahtot. Amin. Nykyi, kun molittos uskos, da kutsuit Iisussoa Kristossoa sinun elaiga, ole rauhas. Hän tuli sinun luo, siksi kun hän uskalli tulla jokaisen luo, ken hän du kutsuu. Usko, sinun rehket on prostittu. Sinut Jumalan lapsi, ja suot ilmenikäisen elokseen, kun kuunnellet häntä. Kun tahtonet elee hyvin, pakise hänenkin joka päivä malitun kautta. Luve Bibliedy, dopi ellende, hänen mielet sinun elaigahne. Ole niijenki, ket suvaija Kristossu. Musta ainos, mitä hän uskalli. Nikon sen hylgeä enko jätä teidy. Olen teidänkel joka päivä loppussa.